Joo, tässä mulla on spin to pay bike fastingin sidontamenössä. Tuossa pokkarilla kuvasi, olin kuvaamassa tätä koko touhua, niin yllätys, oli katkenut kuva, sen pitää vettää nyt tästä tällä kännykällä suoraan tätä kuvasta, niin näkee tuossa, että jos se kanahoitus katkii. Ja kyllä näitä sidonta videota tullaan sitten enemmän niin. Tässä minä olen kultahoppasen pyrstön tehnyt. Keskeltä on valaakkeen ja sitten kärkiosa on mustalla karvalla. Ja sillä lähdetään sen koettelemaan, että sillä olisi tarkoitus koetella vähän, että mitenkä se hauki ottaa. Ja päästrinkit-versio toimii vielä hyvin. Hyvin, että vesi on vielä sen lämpöistä, että sitten kun se alkaa tarpeeksi kylmä olemaan, niin sitten olisi lousilla. Mutta tämä on tosiaan tämä verho spintupäin helppo sitten tätä. Ihan vaan sieltä aloitetaan pyrstöstä sitten keskiosa, siinä urat, ura oikein mihinkä se sijoittuu tuo keskiosa ja sitten vaan tuo kärkiosa. Kärkiosa ja siihen laitetaan sitten nyt tuo pie. Saksilla vähän tuosta isonnetaan tuota reikki, koska yleensä on aika tiukka. Se vaan painettaa nyt tuo kärki tuohon siitä jep niinku tuollain näkyy, niin tuosta sitten pätkästään vielä tuota putkea, että siinä on tommonen milli kaksi jep. Ja sitten sytkärin tuolla sinisellä osalla vaan kuumennetta, niin siihen tullaan semmonen niin sanottu stopparin tekky, että se tuo muovi tekkyy semmosen laajemmin on semmosessa. Laajennoo siihen, niin se sitten jämähtää hyvin tuohon kärki kiinni. Tuolla on sopivasti tuota karvoa laittanut, että ei liikko. Liikko, että se elää sitten mukavasti sillä veessä. Veessä, että siinä on musta hoppea. Musta valaako hoppea versio. Tai musta valaako kultahoppe. Se on nuija. Sittenhän siihen ei tarvii mitään muuta kookkulaatetta lopussa. Tuohon tekee perukkeen ja sitten siihen tullaan tuommoinen tämmönen putki tullaan tähän kiinni. Sitten kun se pujotetaan tämän rungon läpi, tieltä löytyy sitten persistä, että peräosasta tämä putki, mihinkä tämä menee näin. Ja siitä se sitten, kun se kala nappo, niin tämä irrottuu ja se tämä osa lähtee tästä peruketta pitkin pois ja haaki ei pääse tätä turmelemaan. Se ei pääse mitenkään itsensä kamppeamaan tätä viehettä vasten, niin se on kätevä systeemi. Siihen vaan minä tekaan sen sitten tuo peruukke. Suosittelen koettamaan, että jos se on 80 euron pinta, on se aloitussarja ja siinä tullaan kaikki tarvikkeet, penkit. Penkistä lähti, mitä ei tarvitse. Sitten niitä pystyy hankkimaan niitä sidontavehkeitä niin, tai karvoja tarvikkeita, niin niitä löytyy netistä. Onegearia on ja vaikka mitään nettikauppoja, mistä suopi kaikkea sitten niitä runkoputkeja, runkoja, päitä,
ihan kaikkea tarvikkeita. Tuossa on sitten sitä ollut pienempi ja tuossa on näitä spintupeja minnoja. Tämä on esimerkiksi ahvenelle. Siinä on tuommoinen vihreä ja oliivivihreä. Siinä ja sitten on tuossa tuommoinen vähän kirkkaampi. Keltainen ja oranssi. Voinhan minä tällaisen yhden minnovin sidonnan tehdäkin kanavalla. Mutta semmonen. Sillä lähdetään koettelemaan ja haukea ja ei mitään. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin näitä tullaan näitä sidontavideoita enemmän, että tässä aina kun kerkii jännä näin mikkästi. Mutta ei mitään näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.